Lähtö hyväksytään yksi Always Ready kärkeen kolme Blue Maxin sen rinnalle ja haastamaan. Hyvällä vauhdilla mennään ensimmäiseen karteeseen. Kaksi Lukas Larenta tulee 10 metrin päässä. Se rinnalla on neljä Lakes Belinda. Leix Belinda laukkaa. Takajoukossa laukalla viisi Mr. McGhost Ollaan ensimmäisessä karteessa ja kolme Blue Maxin on kääntänyt johtavan numeron yksi Always Ready kantaan. Menen ensimmäistä kertaa takasuoralle kaksi Lukas Larenttaan kolmas sisällä, nelintenä sisärata kuusi His Horse, sitten parikymmentä rakoon numeron kahdeksan Fuskus HL. Takasuoraan mennään ja avaus puolikas toisessa lähdössä aikaan 20,0. Puolitoista kierrosta matkaa maali. Fuskus HL on parikymmentä metriä numeron seitsemän Gabriela Cox, josta kymmenen metriä numeron 5. Vi, viisi Mr. McGhost ja tästä kymmenen metriä numeron neljä Lakes Belinda. 1400 metriä matkaa maaliin ja yksi Holmeis Redion johtanut juoksu jokaista metriä. Kolme Blue Maxin jatkaa johtavan takana kaksi Lukasla Renta, kolmas sisällä, neljä sisällä, kuusi Hys h 5 sisällä, kahdeksan Fuskus HL ja pääjoukko tavoittaa seitsemän Gabriella, Cox ja viisi Mr. McCoast ja näitä puolestaan tavoittaa neljä Leksiple Linda. Etusuoraan tullaan yksi Always Ready. Se vetää 1000 metriä aikaan. 21,5-23 ainoastaan toinen puolikas. Eli maltillisesti näin kaksi Lukas Larenta on edennyt johtava rinnalle, kun viimeinen kerros käynnistyy. Kolme Blue jatkaa johtavan takana. Kuusi Hinsö Horse toiseen ulossa. Kahdeksan Fuskus Elk sisältää kolmantena, neljäntenä seitsemän Gabriela Goxo, viisi Mr. McCost ja kymmenisen metriä numero on neljä Lakes Belinda. 800 metriä matkaa maaliin ja yksi kärki Redion kärkipaikalla. Kaksi Lukas Larenta vaatii nyt siltä vauhtia. Kuusi Hinsenhoos vaan niin toisessa ulkona johtavan takana kolme Blue Maxin. sinne, kolmanteen ulos nostaa kahdeksan Fuskus HL, sitten Rakoa numero on seitsemän Gabriella Cox, kolmas puolikas kärki kaksikolle aikaan 19,0. Lähdetään viimeiselle viidelle sadalle metrille yksi olveis redi, kaksi Lucas renttä rinta rinnan. Kolme Blue Maxin on johtavan takana, kuusi Hiiso HS toisessa ulkona, 8 Fuskus HL kolmas ulkona ja vauhti vain kiihtyy. Kolme puolista metriä matkaa maaliin, kaksi Lucas Lärenttä prässää, yksi Always Ready vastaa, kolme Blue Maxin on johtava takana pussissa. sillä kuusi Hiiso tulee toisena toista rata pitkin kannollaan kahdeksan Fuskus HL, kun tullaan loppusuoralle kaksi, Lukas Larentta saa yliotteen numerosta yksi. Always ready, joka kuitenkin suoralla kontraa. 100 metriä matkaa maaliin. Tiukka on. Always ready. Tulee hyvin viime metrit. Siirtyy uudemman kerran kärkeen kaksi Lukas Larenttaan kakkosena kolme Blue Maxin. Se kolmanneksi ykkönen yksi. Always ready. Viimeiset 500 metriä toisessa lähdössä 12.5. Kolmannen lähdön lähden esittelyyn aikaa 10 minuuttia. toisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero yksi Always Ready Tuomas Korveno ja kilometreillä 18.4. Ei tule täytymän täytämään, saapuu toisen lähdön. Voittanut on numero yksi, Always Ready. Sen on kasvattanut nyt ML Stable Oy omistaa ML Stable Oy Espoosta. Tuomas Korvenoja valmentaa ja ohjasti tämän kolmen vuotiaan orinuran avaustartissa. Voitto on johtopaikalta ajalla 18-4. Lämpimät onnittelut.